Ok, tervepä terve YouTube. Tää on Gaming Group Films. Eva, miten se meni? Slim, kerro. Gaming Group Films. Niin just. Oho. Niin, eli mä oon vanhalta nimeltäni Ted Dinomies. Ja Slim on vanhalta Mä oon nimeltä... Slim kautta General Slim pelaille. Generaali. Ja Vilsko ei oo mikään vanhasta. Vilsku on tuntematon. Vilsko on anonyymi. Uusi tyyppi tässä YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Niin, eli mä muutettiin mikkini äsken. Ja niin, eli meiltä tulee setti aika paljon. Eka video siis, videoita alkaa tulla ja sit julkistetaan enemmänkin. Sitten niinku seuraavan viikon keskiviikkona. Noi, en mä tiedä milloin niitä tulee, mutta... Niitä tulee silloin kun tulee. Me yritetään tehdä silleen, että kaikissa videoissa yritetään saada, että kaikki tämän ryhmän jäsenet ovat siellä. Jos ei ole niin kuvataan niin kuin, tuntemattomien vieraiden kanssa tai ihan niin kuin Maja Dino ja Vilsku, Maja Vilsku. Lagin ääni sun. Niinpä. Se johtuu sun netistä. Se johtuu kyllä ihan susta, koska jos se lagaa mulla ja Vilskulla, niin... joo, eli... Ei vois lagaa. Mä tiedän. Mä oon perinnyt se sulta. Niin... Mä... Nyt pistit pahan. Eli siis... Me kuvaillaan tänne... Asiaan. Meillä oli... No joo, mennään asiaan. Lopetetaan tää hölönpöly. Eli... Siis... Videot tulee kaikista mahdollisista peleistä. Meillä on oma Steam, linkki dessus. Sinne te voitte lahjoittaa meille pelejä, joita te haluatte, että me pelataan. Kertokaa pelejä, joita te haluatte, että me pelataan. Mä oon hyvä tässä. Saat, toki. Okei, eli pelilahjoituksia otetaan vastaan, rahalahjoituksia otetaan vastaan ja tietenkin kommentteihin, mitä pelejä haluatte. Me koitetaan mahdollisimman hyvin saada kaikki pelit itsellemme ja jos ne on multiplayer-pelejä, niin sitähän se on mainiota. Ja joo, tässä on kaikki asiat. Videota tulee Full HD-laadulla, tai sit melkein Full HD ja... Multa tulee Full HD ja Slimiltä tulee 720, mut molemmat on HD, niin sille ei oo niin väliä. Mä kuvaan Frapsilla. Saada... Joo, no. Millä sä kuvaat? Sä voit laittaa ne kaikki tonne dessu, mutta... En kyllä laita. Joo, no... Videoita yritetään tehdä joka toinen päivä. Ok, tai siis upata joka toinen päivä. Tai julkaista. Saiks noille kertoa siis niinku, että me niinku tehdään niitä sillä monta kerralla, mut siis me upataan ne sillä. No, nyt se on kumminkin kerrottu. Eli me kuvataan videoita. Tai sitten voitte sanoa meille, että haluatteko te enemmän videoita. Tulee. Pitäkää kommentit siisteinä. Tai siis no ei meitä oikein kiinnosta, me voidaan antaa vaan porttikielto, että... niin. Joo, jos tässä olisi tän videon kaikki aiheet jotenka... Moi! Joo, Vilskun tärkeät huomautukset. Joo, Slim hoitaa tästä loppuun ja... Okei, eli muistakaa tilata meidän kanava, tykätä tästä videosta. Jos teillä on jotain asiaa tai huomautettavaa laadusta tai jostain muusta, niin laittakaa kommentteihin ja... Tilatkaa tietenkin. Yritämme tehdä jokaisen 50 subajan välillä jonkun giveawayn ja... Niin, 50 tulee giveaway, et muistakaa subi. Ja 150 jänne. No, niin ja sit meillä tulee myös noit spessuja tulee... Joka... Niinku 80 voisi tulla 50 jälkeen. Okei, no... Tai sit suoraan video, niin... Ja sit kun tulee 1000 tilaajaa, niin me koitetaan kaikki hommaa facecamit. Joo, mutta... Katsotaan nyt, mitä tää... Ja mut ne facecamit on 410 p:tä. Mut joo, siis... Hyvä kun katsoitte, hyvä 4 € kirppiskama. todellakin.
Niin, eli muistakaa tilata, tykätä, tehdä Kommentoida. kaikkea siinä. Ja nähdään ensi jaksossa. Videos. Se on moro!